Tässä Krisse Prispanen Suomen radiosta. Tuskan kolmas päivä. Täällä ollaan kekkerit just alkamassa. Kahdelta ollaan backstageillä. Meillä on Petosalmi ja Rautiainen varsin maineikkaista niskalaukaus kokoonpanosta. Liikkeelle heti semmoisella kysymyksellä, että niskalaukaus on taas kasassa ja edelleen trio, vaikka ei vieläkään ole kolmea jäsentä nähty. Mikä tämä juttu on, tämä trio? En tiedä, meillä on nyt unkua tähän kokoonpano tuntuu olevan. Ei vaan samalla miehistöllä me jatkettiin. Mutta se alun perin se nimihän oli tuota niin kuin, mä soitin ennen niskalaukasta Lyijykomppania nimessä orkesterissa. Joo. Ja siinä basisti Arto Alaluusua, joka myös soitti niskalaukassa ensimmäisellä EP:llä ja pitkäsoitolla, niin hänellä oli ollut tämmöinen trio niskalaukaus, tämmöinen, ja voisi sanoa, että semmoinen treenikämppäbändi, ja se koostui kahdesta miehestä. Ne ei koskaan, se oli basisti ja kitaristi, ne ei koskaan semmoinen rumpali siihen. Ja se, kun mä rupesin sitä ensimmäistä Hävetkää EP:tä luonnostelemaan ja hommasin sinne sitten tuttuja soittajia soittamaan ihan niin kuin, ihan tuosta, ei ole koskaan porukalla sillä porukalla soitettu, mutta tein biisit ja hommasin soittajat ja kysyin Artulasta, kun tässä on joku hyvä nimi sille, että voisiko sitä käyttää, se trio niskalaukaus nimeä. Se oli tavallaan vähän semmoinen niin lopujan tanssibändiformaatti, että kun niitä on trio Emile ja kaikkea tämmöistä, trio jotakin, niin se on trio niskalaukaus. Sen kummempaa sitä ajattelematta, mutta kyllähän sitten jossakin vaiheessa oli aikamoista taistelua, että kun tajusin, että tämä nimi on nyt niin kuin naulattu tähän, että kaikennäköisesti sattui täällä kotimaassa, johon sitä ruvettiin yhdistämään, joka aina puolustaudun sille, että tämä on 4-5 vuotta sitten rumpan sivuilla ollut tämän bändin nimi jo, että ei ole tuota niin kuin ihan näiden päivien keksintä tämä. Tehän olette aloittaneet jo mitä 96. Tuommoisia niin metalligenre dinosauruksia, alkupään louhijoita. Miltä se tuntuu nyt, kun niskalaukaus laitettiin uudestaan kasaan? Teillä oli vähän yli 10 vuoden tauko. Mikä tämän niskalaukauksen paluun aiheutti? No sama, joka aiheutti sen loppumisenkin, eikä minä. Tässä vieressä. Kyllä se oli no, muut rockihommat väistynyt siinä vaiheessa. Ja sitten, kyllähän se oli vuosien mittaan sitten kieltämättä miettinyt, että pitikö sitä niin jyrkästi silloin naulata se arkku kiinni, että ei koskaan, en ikinä enää. Ja sitten kun uppiniskanen suomalainen, niin se menee aika pitkään, niin kuin voi pyörittää sanansa, ja sitten otin sen riskin. Ja kyllä se kannatti, koska meillä on ollut ainakin tähän päivään asti helvetin hauskaa keskenään, että sitten puuttuu semmoinen maailmanpuristus, mihin se loppui silloin aikana. Ja sanotaan näin, että tauko teki hyvää. Pienikin tauko on hyvä tauko. 13-vuotiaiden tauko oli ihan erittäin hyvä. Sopiva luku. Joo, mutta ennen kaikkea niin siinä oli sitten, kun Jarkollehan mä ensimmäisenä kerron tämä ajatukset, jos tehtäisiin tällä tavalla. Hän epäuskoisena kuunteli ja sitten sovitti, että keskustellaan kuukauden päästä uudestaan ja mietitään asiaa, ennen kuin kerrotaan muille. Niin, että tuntuuko se vielä sinun hyvältä näin? Ja ajatus oli silloin jo, että samalla miehistöllä ja uutta materiaalia pitää tehdä, että ei mitään semmoista yhtä kesää nyt sitten, koska se ei rahastetaan tyyliin. Niin, ei, se ei ole hauskaa. Semmoinen muutama keikka tässä vuosien saatossa ollaan soitettu Liiton miehet nimellä. Ja varsinkin se ensimmäinen silloin Pohjolan Evonikon Nightwishin managerin 40-sillä. Se oli sellainen, milloin ei tiedetty, että vielä joskus jatketaan, niin se oli jotenkin todella outoa soittaa. Se oli se hauskaa, mutta jotenkin semmoinen vähän niin kuin Niin, siellä jäi vähän semmoinen, että se oli kiva, mutta oliko se niin kuin semmoinen wow? Niin. Että se oli vähän, että hauskahan se oli, mutta tavallaan Mutta sitten kun Jarkko täytti 60 tuossa muutama vuosi sitten, eli 40 on sitten. No, anteeksi. Mutta silloinhan me oltiin jo päätetty tehdään tämmöinen projekti, ja koska kyllähän me niin kuin meidän piti ruveta tekemään biisejä levylle ennen kuin me edes kellekään kerrottiin, että me tullaan takaisin. Että meillä se prosessi oli käynnissä ja se oli niin kuin edellisenä kesänä. Niin silloin oli taas sitten esiinnymme Liiton miehet nimellä ja älyttömän hauskaa. Ja kyllä se joku ilmeisesti huomasi sen hauskuuden kanssa, että nyt on ukolla hyvä meininki. Mutta oli vaan sillä vesi hamasta purtunut, niin eihän me voi kertoa kellekään vielä, minkä takia meillä on näin hauskaa. Että hauskuus sitten lähti käyntiin, kun teitte levyn tuossa niin 2017 viime vuonna Lauluja Suomesta. The Soundi toimittajakaarti niin kuulemma haukkui sitä 13 parhaaksi kotimaiseksi albumiksi. Miten sitä tämmönen kun no lukijataan niin sen parhaaksi. Ei me ole Tuomosta huomattukaan sieltä. Tää oli toimittaja. Okay. Makuja on moni. Ei mitään. Miltä se tuntui tehdä noin pitkän tauon jälkeen taas uutta kotiteollisuusmatskua? Kotiteollisuus? Mä katsotaan sitä sun tatuun. Miksi sillä muuten on kotiteollisuus? Eikö se lukee Koilismaa? Se on Koilismaa. Tänään voi leikata. Elää helvetissä leikkaa pois. Se oli hyvin ainakin osalle vapauttavaa. Että siellähän oli tietenkin
No kerro sä sitä musapuolen tekemistä, sehän oli valmiina jo. Jarihan siinä pääarkkitehtinä oli aika lailla, että häneltä tuli tosi paljon matskua ja se prosessi tavallaan meni sillä tavalla, että me Jarin kanssa tehtiin aina biisi yhdessä niin kuin Jarin paloista tai jos oli mulla paloja tällaisena ja sitten ehdotettiin jätkille, että meneekö se jatkoon vai ei. Jos se meni jatkoon, no siirryttiin aina seuraavaan sitten näin. Ja mun mielestä se on tota... Siinä koko prosessissa oli, että se oli aika, siis totta kai siinä painetta oli ja kiire oli ja töitä tehtiin ihan helvetistä, mutta siinä oli kuitenkin semmoinen joku vapaus, että se oli, että siinä ei ollut semmoista, että nyt on pakko tehdä, vaan kaikki tietää, että okei, että se pitää totta kai olla hyvä, mutta se tavallaan aika luonnostaan tuli kyllä, että kyllä sitä tuhrattiin aika helvetistä siihen näin, mutta olisikohan se 1,5 vuotta? Oho. Siis sanotaan aktiivisesti ainakin se vuosi näin, ja tosiaan sitä kamaa jäi tosi paljon yli, että mitä sitä ei, että se ei vaan jatkoon päässyt, mutta se, että nyt pitää ihan oikeasti tehdä, että ei sillä tavalla niin semmoista pullatuksesta helppoa, vaan että kyllähän se... Mustan eri sävyjäkin siinä on. Kyllä, kyllä. Mutta sillä tavalla se oli outoa, että kun mä oon kuitenkin tuosta metalliskeneestä ollut aika kaukana tässä nämä vuodet sitten käytännössä kuitenkin, niin... Niin se on jotain kansanmusiikkivirityksiä. Ei mitään jotain, kun kansanmusiikkia mä oon soittanut. Nyt osoittiin. No, viimeiset pari-kolme vuotta mä oon tehnyt siis soolo-akustisia keikkoja. Kiertänyt baareja tuolla soittamassa myös omia biisejä, mutta siellä on kansanmusa ja suosikki-iskelmiä sitten vuosien varrelta. Kun mähän tietenkin yritin sitten, että mä pitäähän munkin jotakin musapuolta värkkäällä sinne ja tuota, sitten naurin kanssa turasin ja sitä just, eihän mä pysty tekemään yhtään mitään, että en mä samalle viivalle pääsin, mutta sitten toisaalta UK:lla oli niin paljon sitä tavaraa, että mä tajusin, että minkä ihmeen takia minun tarvitsisi tehdä, kun nehän on olemassa täällä sitten. Ja sit sovittiin siinä vaiheessa, että mä niinku katsoin sen tekstien perään ja ensin tapani mukaan laiskana ihmisenä, niin ehdottelin semmoista, että mä teen osan ja hommaan muihin tekstintekijän, kun kotsoit, että kyllä sä teet kaikki nyt sitten. Mä no okei, on sanottu tämmöinen haaste vastaan. Ja niin mä sain tehtyäkin. Olen kyllä hyvin tyytyväinen. Sillä lailla. Joo, ja itse asiassa päätösbiisi on semmoinen, mikä on meikäläisen myös siis sävellyspuoli, ja se onkin semmoinen, sanotaan, että se tunnistaa vanhan niskalaukas, mutta johtuu varmaan siitä, koska ne palaset löytyy semmoista minidiskiltä, missä luki 2003 sinne päin. Ja tavallaan mehän Timolta tilattiin näin, että Timo Heiniä on tehdessä. Loppuvirsi. Loppuvirsi pitää tehdä näin. Se on, Timolla oli hyvät palaset siitä ja vähän soviteltiin ja tämmöistä näin. Hyvä biisi tuli siitäkin myös. Kyllä. Tuossa kuuntelin tota uusinta niin, ja katselin niitä kredittejä, niin siellä on niinku sävelmät on niinku Petosalmi Huttunen ja sanat, että sitten on Rautiainen. Niin, miten ne nuo biisit niinku teillä menee, että tuleeko nuo sanat ekaksi ja siihen sitten lyödään yhtään sanaa ja soinut päälle vai? Ei, juuri toisinpäin. Ekaksi musaa ja sitten vasta sanat. Okay. Ei todellakaan pöytälaatikossa yhtään ainoita sanotusta. En ole niinku huvikseni kirjoitellut, kun ne on kaikki tehty niinku tavallaan tiettyihin biiseihin. On, että se aihepiirihän on. On tietysti kertynyt, mistä tietysti nämäkin oli, että okei, no tämä meininki voisi sopia tuohon, niin sitten sitä rupeaa luonnostella, mutta kyllä ne on tehty nimenomaan niihin. Ja niin ne on aina ollutkin, ei ole koskaan ollut valmista tekstiä. Katsotaanpa tämmöinen juttu, miten sun muisti pelaa. Huonosti. Paha. Ei muisti ole juotu jo vuosikymmentä sitten. Järki lähtee, ääni jää, veri täyttää nielun suun. Kyllä myös kivun kestää. Mutta ei häpeä. Tää kuuluu tähän huhu-osastoon. Tämähän on siis tuota Rajaportilta Nyt on mies. Ei kun Kuulun partalla EP:ltä. Biisi on Nyt on mies. Kyllä. Joo. No niin, no huhu on tämmönen, että tämä lyrikkahan on mieletöntä ja erillentä ja kaikkea muuta. Mutta onko tässä mitään tekemistä niin kuin hammaslääkärin kanssa? Se on, on sillä tavalla, että tämä on entisen työtoverin Arto Revonkorven isä, joka suoritti tämmöisen hammasoperaation kesämökille. Ja se perustuu tosi tapahtumiin kyllä. Että no se, näin mä kuvittelen. Että se otti hohtimyötä, pisti pään tuvan nurkkaan ja otti kossua tietysti siihen alle vähän puurukkeeksi. Ja sillä viisi, sen takia istui nurkassa, että ei pääse karkuun niitä piheiltä. Ja se veti itä ja huuti ja sitten kurlas kossulle ja poika tietysti kysyi, sylykäsitkö pois? No en todellakaan, satana. Vähän vetää alasaasti. Kyllä se perustuu ihan, kyllä. Siis kuulittu. Mm. Rakkaat kuulijat, tämä huhu on tosi. Tapahtui Suolahdessa. Pari sanaa siitä sun soolourasta. Teit 3 levyä 2006-2010. Miten se meni noin jälkikäteen ajateltuna? Mitä mieltä itse oot? Kyllä mä tykkään niistä levyistä kovasti. Niissä on jotenkin semmoinen, sanoin sinulta vitsillä heitänä, että ei ne niskalaukaiset levyt ollut niin hyviä kuin niitä kehuttiin, eikä ne soolot ollut niin huonoja, mitä niitä haukuttiin. Että kyllä siinä, jotenkin siinä oli vähän leimassa semmoinen ainakin entisten kuulijoiden kohdalla, jolla oli suurikin suuttumus sitä, että sen niskalaukaus meni lihoiksi, niin kuulin tuolta kyliltä, että minua ei todellakaan kiinnosta tietää, minkälaista mandolinin
mandolinin humppaa se on. Ja tuota, kyllä mä väitän, että sieltä löytyy ihan yhtä lailla raskaat biisit sieltäkin kuin niitä niskalaukauslevyitä. Jarkkohan yhtä lukuun ottamatta niin on soittanut sekä näillä soul-levyillä että neljä sektoribändin levyillä. Me ollaan tehty yhteistyö. Jarkkohan kitarahan sillä kuuluu. Ja kyllä se, niin kun, näissä hommissa niin ne perustuu semmoisen mielikuviin hyvin pitkälle. Jos ajatellaan vaikka Viikatetta, niin vähän se mikä metallibändi on. Sitä mielletään metallibändi. Se eikä heidän itsestäänkään mielessä. Miksi se on tangobändi, joka soittaa metallisaa? No, tämä on niinku kotiteollista. Tähän pidetään niinku metallibändi. He itse puhuvat rockibändistä. Niin, ja niin. Mä ajattelin, ollaanko me ollaan varmaan heavy-bändistä. Niin. Kaikille pitää laittaa tiettyyn lokeroon, niin se on jotenkin vaan hassua. Mutta mä ymmärrän kyllä sen, että se ihmisissä herätti sitten vastusta, koska se oli kuitenkin niin rakas asia monelle se niskalaukaus. Se oli sen kahden ensimmäisen levyn välillähän se tapahtui sitten se lopullinen ilmoitus, että ei enää tehdä yhtään mitään. Mutta kyllä mä niistä tykkään. Joo. Mutta ne on taas niinku eri juttu, se on sillä omassa laatikossa, että niihin ei varmaankaan ainakaan tarvetta ole palata millään tavalla. Aivan. Miten kiire kesä teillä nyt on tuolla keikkarintamalla? No kyllä, siis joka viikonloppu nyt ollaan tässä tuohon elokuun puoleen väliin. Ja sitten siinä on, olisiko se puolitoista kuukautta taukoa ja sitten syksyllä tehdään vielä näin. Ja sitten ensi vuonna pitäisi ruveta sitä uutta levyä sitten miettimään. Niin sä sanoit, että teillä on vähän jäin ylikin. Niin... On siellä jotain, mutta uutta tässä tehdään. Ja jos se 2020 ehkä tulisi sitten se, aha, no niin. seuraava sitten näin. Mutta ei pidetä kiirettä. Että jos silloin 2020 ei onnistu vielä näin, niin sitten odotellaan niin pitkään, että se tulee hyvää vaalta. Mutta se rauhallisen tahtiin, mutta ei vielä kiirettä. Näin toteaa Peto Salmi. Toinen sälli oli Timo Rautiainen. Prismanen Suomen Radio kiittää suunnattomasti tästä haastattelutuokiosta. Kiitos pojat. Kiitoksia teille. Kiitoksia.